Minä olen Timo Soini. Olen matkalla Tommi Hellstenin luo keskustelemaan vallasta, vallan käytöstä ja kaikesta siitä, mitä valtaan liittyy. Saapas nähdä, mitä kaikkea on kattauksessa. No niin, tämä ihme on tapahtunut. Timo Soini istuu mun keittiössä tai olohuoneessa. Tervetuloa. Kiitos paljon. Olin tosi ilahtunut, kun mä kuulin, että sä oot tulossa. Tervetuloa. Ja sulla tässäkin tullessasi pieni komea. No, siinä oli. Mä menin tuohon sun naapuriin. Se oli erittäin viehättävä rouva, joka mä koputin ovelle ja sanoin huomenta. Ja hyvin sekin meni. Että se tunnisti sun tietysti. Kyllä, joo. Ja eikä pelästynyt. Mä oon tosi hyvillä. Niin, no ihme on siis tapahtunut. On. Kyllä. Joo. Kyllä. Joo, mä oon tosi iloinen. Ja mä mietin tässä vähän aamulla, että miksi itse asiassa sut tänne kutsuin ja miksi mä halusin. Ja se varmaan nousi siitä, että kun on seurannut sua julkisuudessa ja kuunnellut sun puhumista, niin mulla on syntynyt, mä en ole varmasti ainoa, mutta syntynyt semmoinen vaikutelma, että sä oot varsin niin kuin, mitä mä sanoisin, niin kuin erilainen poliitikko ollut, että sun puhetta ymmärtää ja sä oot jotenkin inhimillinen. Ja sä oot jotenkin läsnä, lupsakka, humoristinen, että sua on jotenkin niinku helppo lähestyä. Ja se kokemus mulla oli myös, kun me sit soitettiin ja puhuttiin tästä meidän teemasta, niin se oli hyvä keskustelu. Musta tuntui siltä, että sun kanssa on varmaan helppo puhua. No joo, siis mä itse ajattelin, että mä en ole mielestäni mikään monilahjakkuus, mutta jollain tavalla semmoinen on ominta minua, että mielestäni niin mielelläni puhun, mutta myös kuuntelen. Mm. Että sekä että. Joo. Mä pidän ihmisistä. Se on mun mielestä jotenkin ihminen on, mun mielestä se on hyvin sympaattinen. Mm. Siis noin lähtökohdilta. Onhan meitä sitten erilaisia ja hyvä ja huonon päivä ero meillä kaikilla on varmaan aika suuri. Mä oon niin miettinyt tätä meidän teemaa, joka sovittiin silloin puhelimessa, eli ihminen ja valta. Mm. Niin, siinä on monta semmoista kysymystä, jotka herää, kun pohtii tätä asiaa. Yksi on tietysti se, että mitä tapahtuu ihmiselle, kun hän saa valtaa? Se on oikeastaan ihan ydinkysymys, koska jos ajatellaan niin kuin politiikkaa vaikka, tai työyhteisöjä, niin politiikassa niin meistä moni niin kuin ajattelee, että mä haluan sitä valtaa sen takia, että mä saan näitä asioita ajettua. Mm. Ja meidän perustuslakikin lähtee siitä, että valta kuuluu kansalle ja sitä sitten eduskunta edustaa. Että se kansa on se vallan lähde. Mutta siinä on kyllä sitten se toinenkin puoli, että ihminen haluaa päättää asioista, sanoa niihin sanansa, niin se on tavallaan välttämätä, jotta sä saat asioita aikaiseksi, mutta sitten sen vallan mukana täytyisi tulla vastuu, että sä niin kuin päätät muiden asioista, usein politiikassa, laista ja rahoista, mutta myös aika paljon muusta, mitä ihmiseen tulee. Ja se on tarkka paikka ja sen takia sillä vallalla pitää olla rajoituksia, että se ei ole absoluuttista valtaa eikä siitä tule nujertavaa. Ja oikeastaan se ihmisen jollain tavalla se todellinen minä ja luonne paljastuu siinä tilanteessa, kun se saa valtaa suhteessa muihin. Joo, kyllä. Miten se sen käyttää? Kyllä. Meillä on tietysti lähihistoriassakin ihan karmeita esimerkkejä siitä, että mitä tapahtuu ihmisille itselleen ja hänen ympäristölleen, kun hän saa rajattoman vallan. Joo, se on tosi vaarallista ja meillä on tietysti ääriesimerkit Hitleristä ja Stalinista, mutta se pätee kyllä ihan pieniin yhteisöihin, sillä vallalla voi murskata toisen ihmiseen, tehdä siinä mielessä korvaamatonta vahinkoa. Ja sitten politiikassa se valta, niin
se on hirveän niin kuin makeeta. Kyllä sen jokainen poliitikko, joka siellä on ollut, niin ensin sä oot tavallaan siellä ulkokehällä ja sitten sä ajattelet, että voi kun mä pääsisin tonne päättämään. Sitten kun sä oot siellä päättämässä, niin sä ajattelet, että hitsi, tässä on lakeja, tässä on budjetit on sidottu, että mistä sä sitten itse asiassa oikein pääset päättämäänkään. Mikä sun liikkumatila? Mikä se liikkumatila on, ja ihmiset ajattelee, että nyt kun sä oot siellä, niin sun pitää tehdä. Silloin kun mäkin olin ministeri, niin joku sanoi, että voit sä auttaa mun vaimoa jumissa tuolla Thaimaassa, että voit sä hoitaa sen tänne. en mä voi. Mä oon äänestänyt sua, että miksi et sä voi. Niin sitten jos sä rupeat selittämään, että niin kuin on semmoiset lait ja näin, niin sanoit, että samanlainen olit sinä kuin muutkin, että ei ollut mitään merkitystä. Niin siinä mielessä niin se valta on, se on välttämätöntä ja se on aina jollakin, mutta sitten se vastuu. Ja valta voi myös pelottaa. Millä tavalla? Sillä tavalla, että jos sä oot esimerkiksi valtuutettu tai kansanedustaja, niin sua ei voida pistää vastuuseen. Siis kansanedustajat ja kunnanvaltuusto voi tehdä tyhmiä päätöksiä. Mutta sitten kun sä oot ministeri tai kaupunginhallituksen jäsen, niin sulla on virkavastuu, ministerivastuu. Jos sä teet virheet, sun voidaan pistää syytteeseen. Siinä tulee se iso hyppäys, mitä ihminen ei tajua. Ja nyt kun mulla on valta, niin sitten tulikin seuranta. Joo, just näin. Ja se on hätkähdyttävä hetki. Mäkin kun olin ministerinä, niin mä olin 4 vai 5 kertaa. Mä olin oikeuskanslerin tutkinnassa. Että tehtiin kanteluita, että onko mä toiminut väärin tai ministerivallan vastaisesti. Se on inhottava paikka. Niin siinä se tavallaan se valta sitten konkretisoituu. Niin ja siinä tulee se pelko sitten. Siinä tulee se, joka niin kuin kohdistuu itseen. Mutta sitten myös läheisiin, jotka joutuu katsomaan tätä kaikkea niin kun vierestä. He ei pääse siitä eroon, mutta he ei voi siihen vaikuttaa. Ja tämä on varmaan se vallan yksi osa, että sä näet vallan käyttöä, johon sä et voi vaikuttaa. Ja se turhauttaa. Ja tämä on se, mikä meillä yhteiskunnassa on, kun ihmiset tuntee voimattomuutta. Siinä on 2 vaihtoehtoa, joko sä passivoidut tai sitten sut tuut vihaseksi. Semmoinen tietty tyytymättömyys on hyvä, se saa asioita tapahtua, mutta sitten kun tullaan vihaseksi, ja meillä lännessä, myös Suomessa, on tultu vihaseksi. Ja Mistä se johtuu? Jotenkin ihmiset kokee niin kuin epäoikeudenmukaisuutta, että heitä ei kuunnella, heitä ei oteta vakavasti, heille nauretaan. Ja jos se nauru ei ole tavallaan semmoista hyvän tahtoista huumoria, vaan se on ivallista, Niin ihminen jotenkin suuttuu siitä. Sitä mä pidän niin kuin vaarallisena. En sitä, että on tyytymättömyyttä, että herroja arvostellaan. Mä oon itse arvostellut herroja ja lopusta musta tuli herra. Nyt mä taas en enää ole, mutta se on hyvin terveellistä, että sä käyt tavallaan vallassa, mutta sitten kun sä huomaat, että siitä pitää luopua, koska meillähän on tavallaan niin kuin asemavaltaa, joka perustuu siihen, että sulla on joku titteli tai tehtävä. Tai sitten sulla on semmoista vaikutusvaltaa, joka ei perustu mihinkään titteliin. Mites nyt, kun sä oot ainakin toistaiseksi astunut syrjään, niin onko siinä ollut joku tämmöinen niin kuin jarrutusjälki? Sähän oli tosi intensiivisesti mukana. Niin... Kyllä siinä tuli, että mä luin semmoisen Juhana Torkinkeän tämän kirjan, että kun ihminen vetäytyi politiikasta, Pauliinus-niminen kaveri, niin jää sinne rauhan satamaan ja anna, että sä oot tarpeeksi kärsinyt, niin se on tärkeää, mutta se ottaa ne totutut rutiinit, kun sä seuraat uutisia ja ajattelet, että ton mä tekisin noin ja näin. Sun täytyy tavallaan oppia pois vanhoista tavoista. Se vie aikaa. Jos sä oot ollut sit tavallaan niinku rakentanut, nyt mä en sano sinusta näin, mutta jos on poliitikko tai joku muu rakentanut asemalla ja vallalla ikään kuin ihmisarvoa, niin kun se poistuu se, jolla sitä ihmisarvoa on rakennettu, niin jääkö siinä sitten jotenkin tyhjempää? Mä luulen, että aika monelle poliitikolle on käynyt niin, että jos se
valta ja asema ja kaiken maailman kalaa sit on ollut se juttu. Että mun ihmisarvoni ja mun pätevyyteni perustuu siihen. Mulla on aina ollut muuta. Mä niin kuin sanoin, että kun mä olin nuori, niin mulla oli 4 asiaa. Mulla oli politiikka, kristinusko, ravit ja jalkapallo. Niin aina oli jotain muuta ja se identiteetti ei pelkästään rakentunut siihen. Mutta onhan se muutos niin kuin huomattava. Ja mun tapauksessa se helpotti sitä, kun mä päätin jäädä pois. Mä oon niin kuin kyllä nähnyt aika monta tapausta, että jos joku niin kuin lähtee ikään kuin kansan tahdosta, eli putoo eduskunnasta tai ei tule enää valituksi. Se on valtavan kriisin paikka, kun sä saat julkiset potkut. Ja kun vaaleissa ei mitata kuka oikeas ja väärässä, vaan jaetaan mitta- ja voimasuhteet. Ja hirveän usein niin kuin ihmiset ajattelee, että noin kun saa enemmän ääni, niin on jotenkin enemmän oikeassa. Niin. Mutta sehän ei ole niin, mutta se tuntuu siltä. Joo, just näin. Että jos et sä saa tarpeeksi ääniä. Niin. Arvovaltatappio tulee. Niin, tulee sellainen, että mä saan julkiset potkut. Että mut mitattiin ja rima ei ylittynyt. Valtaahan on tietysti, niin kuin sä itsekin sanot, sitä on niin kuin monenlaista. On niin kuin muodolliseen asemaan perustuvaa valtaa, sitten on vaikutusvaltaa, sitten on mielivaltaa ja väkivaltaa. Kyllä. Niin vallalla on hyvin monet niin kuin kasvat. Ja mä oon hyvin paljon miettinyt sitä, että mitä ihmiselle todella tapahtuu, kun hän saa valtaa. Mua on kiehtonut tämä ystävämme Adolf, koska se ilmiö on niin käsittämätön, että miten on mahdollista, että yksi ihminen, joka ei ollut psyykkisesti terve, haali itselleen koko juridisen, taloudellisen, sotilaallisen vallan, niin että kaikki oli polvillaan, kaikki oli hänen käsissä. Se on, miten se on mahdollista? Se on käsittämätöntä, mutta näin nämä usein menee nämä asiat. Katsoo häntä tai se Tsukasvili oli, Stalin oli pappismunkkina ja oman isänsä rääkkäämä. Ja hänestä tuli sitten neuvostokommunismin diktaattori. Heillä on joku semmoinen demoninen vaikutus. Niin on. Ja Hitler hän tietoisesti niin kuin rakensi semmoista demonisuutta itsensä ympärille. Kyllä. Hän ei saanut kuvata silmälaseilla, koska se olisi paljastanut, että hänessä on jotain inhimillistä. Joo. Että se koko strategia oli hyvin semmoinen niin kuin, intensiivisesti luotu. Joo, ja normaalia puhetta, niin sehän on meillä Suomessa suorastaan niin kuin ei nyt kansallisaare, mutta jonkinnäköinen aare. Se, kun Hitler puhuu normaalilla äänellään Marskin salonkin vaunussa, koska hän yleensä niin kuin huuti. Vahingossa kuvatti, tai salaa kuvatti. Hän yleensä huusi, ja kuinka sitten tavallaan se alkaa sillä lailla niin kuin pikkuhiljaa, ja sitten se räjähtää, ja se propaganda. Se ei itse asiassa, nämä opit on aika hyvin käytössä nykyisessä markkinoinnissa, miksei politiikassakin tämmöinen. Ja voimakas hierarkia. Joo, niin oli. Joo. Siis se, että ja pelko. Pelko, joka rakentuu siihen myöskin, että ihminen hakee turvaa, niin kuin menee laumaan tai niin kuin kalaparveen. Tai täällä mä oon jotakin, minäkin oon jotakin tässä massassa. Ja sitten se johtaja, se tuntuu ihan kummalliselta ajatella, että fiksu Saksan kansa lähti siihen mukaan. Ja sitten hän ei ole niin kuin epäilystä. Kaikki ei ollut mukana, mutta erittäin suuri osa oli. Joo, ja joka paikkaan luotiin järjestelmästä turvattomuutta. Kyllä. Niin, sä et pystynyt enää sanoa, mitä sä ajattelet, koska niitä oli liian kova. Ja tämä on yksi vallankäytön muoto. Tämä on hyvin olennainen nyt, mitä sanoit. Että tämä julkinen tila, että mitä sä voit sanoa, sanan ja uskonnon vapaus, niin tämä on meillä nyt lännessäkin,
tavallaan tämä tuntuu ihan hullulta, että jos otetaan kristiuskoa sen verran, niin Hannu Salama joutui joskus niin kuin Jumalan pilkasta syytettäväksi, koska hän tavallaan tuli siltä laidalta, joka arvosteli perinteistä kristinuskoa. Nyt meillä on Päivi Räsänen, joka puolustaa perinteistä kristinuskoa. Ja hän on valtakunnan syyttäjän toimesta käräjillä. Ja nämä on mun mielestä niin kuin molemmat hyvin ikäviä tapauksia. Ja sitten se valta, niin se aiheuttaa ihmisissä pelon ja meidän tapauksessa, niin se tulee itse sensuuri. Mä en sano tota, koska mä voin joutua vaikeaksi. Siinä on jollain tavalla kyseessä tämmöisestä niin kuin tasa-arvofasismista. Joo, ja mä luulen, että tämä, mitä me nyt elätään, tämä cancel-kulttuuri ja woke, tai jotain tämän päivän taistolaisuutta, jota 10 vuoden päästä ihmetellään, että miten me tuommoiseen hulluuteen lähdettiin mukaan. Mä oon miettinyt sitä, kuka oli Hitlerin aikaa hänen vastakohtansa. Niin tulee mieleen Mahatma Gandhi, joka kun hänet nostettiin jalustalle ja hänet tavallaan, niin kun häntä pidettiin Jumala-olentona, niin hän ensimmäisenä ampui itsensä sieltä jalustalta alas. Ja hän teki sen kertomalla arveluttavista seksuaalisista taipumuksista, että hän rajusti inhimillisti itsensä. Ja samalla niin kun Gandhillahan ei ollut mitään semmoista niin kun muodollista valtaa, vaan kaikki oli vaikutusvaltaa. Kaikki perustui siihen hänen niin kun arvoihinsa ja hänen tapaansa tavallaan niin kun käyttää omaa persoonansa ja omaa sisäisyyttään niin kun vallan välineenä ja hyvän tahtoisuuden palveluksessa. Esimerkiksi kun Gandhi meni jonnekin puhumaan, jossa saattaa olla 10 000 ihmisiä kuuntelemassa ja kerääntynyt palvomaan häntä, niin ja hän ensimmäiseksi joka paikassa vaati, että hän saa pestä paikan vessat kaikki omin käsin. Joo. Niin tavallaan, ja sitten tulee mieleen yksi, mä nyt muistan kuka tämä roomalainen keisari oli, joka, siis Roomassa keisari oli lähes jumalalle, tai hän oli jumala. Kyllä. Niin kun hän puhui sitten 10 000 ihmisille, niin hän oli huomannut tämän, mitä hänestä tapahtuu, kun hän saa liikaa valtaa. Niin hänellä oli yksi orja, jolla oli vain yksi tehtävä, eli nykiä sitä viitaliepeästä ja hokea, että muista, että olet ihminen. Muista, että hyvin olet terveellinen ihminen. Huomautus, koska siis se vaarallisin, mä tunnistan se itsessäni, että silloin kun jytky tuli ja mentiin ylöspäin kovaa, niin se kovan nousun aika on se tavallaan se vaarallisin aika, jolloin harkintakyky on niin kuin vaarassa, koska kun kaikki onnistuu, niin se, siinä käy sitten, niin kun ne palaset loksahtelee, niin siinä voi äkkiä niin kun ajatella, että tämä on jotenkin niin kun oikeutettu, että näinhän se pitääkin olla. Ja se on lainassa. Hmm. Ja sitä ei niin kun välttämättä aina sitten ymmärrä. Ja siis sehän on kanssa, että ihminen kestää sitä kurjuutta ja huonoa aikaa, mutta miten se kestää tavallaan sitä hyvää aikaa ja palvontaa ja suitsutusta. Ja politiikassahan tulee se päivä, jolloin se loppuu jokaiselta. Niinpä. Se tulee ja kaikille. Ja myöskin viihdetaiteilijoilta. Kaikilta. Ja mä mietin Michael Jackson esimerkiksi, joka kiehtoi mua näistä samoista syistä, koska hän oli niin lahjakas. Että se lahjakkuus niin kuin jollain tavalla rupesi hipoa taivaallisia rajoja. Että se hän ikään kuin käynnisti ja soitteli ihmisessä tämmöisiä pyhyyden tuntoja. Ja sitä ruvettiin palvomaan. Ja hän sai koko puolet maailmaa, niin kuin, muistaakseni yksi levy myi yli 100 000 000. Joo, aivan käsittämättömiä. Ja koko maailma oli niin kuin polvillaan. Ja kuitenkin sitten, kun hän kuoli, niin hänellä oli tämmöinen pitkä lista psyykelääkkeitä. Joo. Mitä hän söi, jonka varassa hän oli. Siis tämähän on se, että kun siinä nykyään kaikki tapahtuu semmoisella volyymillä, että siinä ei ole mitään kohtuutta. Et mäkin muistan, että joskus kun sain jonkun kannanoton tulitikkuaskin kokoisen Hesariin, että Timo Soini tätä mieltä, niin mä olin niin kuin tyytyväinen. Että onpa hienoa. Sitten kun niitä juttuja rupesi tulemaan, niin tulee kaiken näköisiä. Niin, se tavallaan niin kuin ruokkii itseään se tilanne ja silloin siinä tulee se vaaran paikka, että niin kuin meneekö jossain määrin liian lujaa. Mm.
Tunnistit sä itsessäsi näitä? Kyllä mä ymmärsin sen, että mulla on semmoisia omia keinoja, jolla niin kuin se, tavallaan se parannuksen teko piti olla välitöntä. Siis, kuka oli se orja, joka neki sua viitaliettästä? Tai mikä? No se on tavallaan tämä katolinen usko. Ja kun mä rukoilen päivittäin, niin on kahden sortin rukouksia, ne jotka toteutuu ja sitten vie ne tärkeimmät, jotka ei saa toteutua. Niin. Ja ne on oikeastaan ne parhaat. Että jos ajatteli, että nyt autappas nyt tässä ja tossa, niin olipa hyvä, ettei kaikessa auttanut. Niin, että ihminen voi oppia rukoilemaan niin, että hän kiittää vastoinkäymisestä. No, siis se on aivan välttämätöntä ja kun niin kuin miettii sitä, että rukous on puhetta Jumalalle. Ja se on aika huumaava ajatus, kun sä jonain päivänä huomaat, että tulee rukousvastaus. Se ei ole välttämättä se, mitä sä pyysit, vaan se on ehkä se, mitä sä tarvitset. Ja silloin kun tajuaa, että sä oot verta ja lihaa, että ihminen määrää Jumala säätää, se on aika iso ero. Mutta se rukous ei ole tapahtukoon minun tahtoni. Ei, vaan se on se sinun tahtosi. Ja tässähän se ydin niin kuin on. Ja kun sä tuosta vallasta me aloitettiin, niin mä oon sitä miettinyt aivan hirveän paljon sitä Jeesuksen ja Pilatuksen kohtaamista. Kun Pilatus sanoi, että ymmärräks, että mulla on valta tuomita sut kuolemaan. Ja Jeesus sanoi, että sulla ei ole mitään valtaa, jota mun isäni ei ole sulle antanut. Ja Pilatus pelästyy ja pesee kätensä. Juuri. Vetäytyy vastuusta. Joo, ja se on kovimpia juttuja, mitä mä oon ikinä lukenut mistään. Ja sitten mä ajattelin, että luojan kiitos, mulla ei ole koskaan ollut tuommoista valtaa kuin Pilatuksella. Hänet muistetaan siitä ja sitten hän vielä vetosi kansaan. Ajattelin, että mäkin olen sanonut, että kyllä kansa tietää. Niin. Mitä se tiesi? Päästi parappaan irti. Niinpä. Että aika rajuja juttuja. Sittenhän tässä on myöskin tämä uskonnollinen valta. Eli kun sä tavallaan rupeat käyttämään Jumalaa oman vallan välineenä ja pelottelet ihmisiä Jumalalle ja käytät valtaa Jumalan valtuuttamalla, niin silloin ihminen jää siihen niin kuin todella nalkkiin. Se on yksi semmoinen asia, mikä paljonkin miettinyt, kun mä oon, siis mun oma historia on sillä, että mä oon kasvanut uskoon. Iltarukouksella niin kuin kylvetty, kasvettu ja kasteltu kaikki tämä, niin siihen kun on saanut mennä niin kuin pikkuhiljaa kasvaa, mä oon huomannut, että se on ollut hyvästä. Sitten mä oon nähnyt aika paljon ihmisiä, monia ystäviä, jotka on niin kuin kääntynyt, että on voimakas kääntymys. Niin siinähän yleensä kiistetään se entinen elämä kaikkineen, kaikki sen pahuus ja sitten näin. Ja sitten ne uskonnolliset auktoriteetit, kirkolliset hierarkiat ja muut, niin ne voi myös olla hyvin ahdistavia vallankäytön muotoja. Vaikka sen pitäisi olla vapauttava, iloinen asia, niin siitä voi tulla piinaava asia. Mä oon ajatellut joskus näin, että kun ihmisen ego kaappaa hyvyyden, niin siitä tulee oma hyväisyyttä. Kun ihmisen ego kaappaa pyhyyden. Ja sitten tulee tekopyhyyttä. Ja kun ihmisen ego kaappaa hengellisyyden, niin sitten tulee lahkolaisuutta. Joo, ja tämä lahkolaisuus, niin se on jotenkin semmoinen. Mä nuorempana, kun mä vähän kiinnostin, niin mä kävin kaiken näköisissä tilaisuuksissa vähän katsomassa. Oletko käynyt Ylivainion kokouksissa kaatumassa? En ole siellä käynyt, mutta erinäköisissä herätysteltoissa kyllä. Joo. Ja se jotenkin mua vähän ahdisti, että joku kaveri ilman mitään kummempaa koulutusta, siis teologista koulutusta, niin rupesi sieltä vaan päästelemään. Sinänsä kyllä hienoja tarinoita, että taustalla on ollut vankilaa, alkoholismia ja muuta.
Mutta sitten tulee se lahkolaisuuden henki, otetaan yksi yksityiskohta sieltä täältä, olkoon se sitten kaste tai joku muu, joka niin kuin määrittää kaiken muun, niin se tuntuu aika vieraalta sitten. Mutta se valta, kun ihminen, se on niin huikea ajatus, että Jumala olisi meistä kaikista kiinnostunut, niin mikä on sitten se Jumalan valta meihin? Ja tähän tietysti tulee se ajatus, kun Kristus sanoi jossain vaiheessa, että olkaa täydellisiä, niin kuin teidän taivaallinen isänne täydellinen on. Niin miten ihminen voi olla täydellinen? Niin mä oon ajatellut sitä niin, että mitä enemmän Jumala minussa saa syntyä, sitä enemmän, mitä enemmän väistyn ja Jumala minussa syntyy, sitä enemmän minuun tulee Jumalan täydellisyyttä. Ja silloin se Jumalan täydellisyys minussa ei ole mun egon täydellisyyttä, vaan se on nöyryyteen perustuvaa täydellisyyttä. Eli musta tulee kanava. Joo, ja se on tavallaan se palvelutehtävä. Niin kuin, että tämä koko viimeinen ehtoollinen, sehän on aivan huikea asia. Kun Kristus pesee opetuslastensa jalat, niin Pietari vastustelet, että sä voit tota tehdä. Totta. Niin, sanoo, että sä et nyt ymmärrä, miksi mä teen tämän, mutta sä tuut ymmärtämään. Ja tavallaan se, että sitten kun Kristus tulee, niin en enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Minun. Vähän se sama ajatus tuossa. Onko se Churchill, joka sanoi, että kaikista huonoista poliittisista järjestelmistä demokratia on vähiten huono? Joo, tämä Churchill mua on hirveästi kiehtonut. Mä oon käynyt siellä Lontoossa monta kertaa katsomassa siellä kellarissakin ja ulkoministerinä. Oli hienoa istua niissä paikoissa, kun tiesi, että missä näitä asioita on joskus käsitelty niin kuin rankimman päälle, joku Dunkerquen pelastusoperaatio. Ja sitten Churchill toiminnalla ja määrätietoisella mahdollisti, että Britannia voitti sodan. Joo, se oli uskomaton. Ja sitten tuli seuraavat vaalit. Kansa äänesti hänet ulos. Ei enää tätä. Mutta hän tuli takaisin. Ajat olivat muuttuneet. On syntynyt uusi tilanne. Joo, ja se varmaan tuntui aika katkeralta. Ihmisille, joka on pelastanut puolet Euroopasta. Kyllä, ja sillä valtavalla tahdonvoimallaan. Mutta sitten ihmiset ajattelivat, että ei tätä. Joo. Ja tavallaan meillähän kävi samalla tavalla, ei me tullut kumouksellisuutta, mutta meillä oli vanha vihollinen Neuvostoliitto. Kymmeniä tuhansia ihmisiä kuoli, meidän sotilaita, siviilejä. Vaalien jälkeen SKDL oli suurin puolue Suomessa. Niin, juuri. Ihme juttu. Mitä ihme? Yksi asia, mitä mä oon myöskin miettinyt, että kun valtaa monet haluaa ja perustelee sen sillä, että haluaa vaikuttaa asioihin, haluaa muuttaa maailmaa, niin mun kysymys on, että missä on se maailma, jota sä voit muuttaa? Ja mä väitän, että ainoa paikka, jossa sä voit muuttaa maailmaa, on se maailma, jonka sä oot sisäistänyt itteesi. Toisin sanoen, sä et voi ohittaa itse omaa muutosprosessia ja lähteä suoraan maailmaa muuttamaan. Vaan se tapahtuu toista kautta, että se maailma, sinun sisäistämäsi maailma muuttuu sinussa oman itsesi tutkistelun nöyrtymisen kautta, tietoisuuden syntymisen kautta. Silloin se muutos, mikä sussa on tapahtunut, se heijastuu ulos. Enemmänkin sillä, mitä sä olet, kuin mitä sä teet. Ja tällä tavalla sä et niin kuin joudu siihen vaikeaseen tilanteeseen, että sulla mikä mukaan on mandaatti lähteä muuttamaan maailmaa ja tietää, mikä on oikein, mikä väärin. Niin silloin se muutos, se maailma, jonka sä muutat, on se maailma, joka on sinussa. Ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan? Joo. Mä ajattelen kans tolla, että voiko niin kuin usein kun poliitikko niin kun ajattelee, että se mitä sinusta tiedetään, niin media kertoo. Sä et voi hallita mediaa etkä julkisuutta. Se mitä sä voit yrittää hallita on sun oma itse. Juuri näin. Ja se, kun sä tässä sen teet, niin sitten se media ja ne toimittajat ehkä havaitseet, mitä ihmettä. Ja sitten se vaikutusvalta, sitten sä rupeatkin saamaan sitä agendaa läpi, koska ne totta kai ajattelee aina, että se pelaa omaan pussiin ja nyt se koittaa huiputtaa ja muuta. Mutta se muutos näkyy sinusta. Se on sama sitten, kun sä puhut. Mä kattelin aikanaan Veikko Vennamoa ja mä tulin siihen tulokseen, että sen täytyy uskoa, mitä se puhuu. Koska muuten se ei vaikuta ihmisiin. Ihmiset jotenkin vaistoo sen falskiuden. Mutta jos et sä
niin kuin itselle selvittänyt sitä ja puhut vaan niin kuin mukavia tai hauskoja tai sutkauksia, ei se teho, mutta sitten kun ne näkee, että hitsi vieköön se uskoo tuohon itse, niin se on myös sisäinen prosessi. Niinpä, ja nimenomaan sisäinen prosessi. Että se, mikä sä olet, on aina vaikuttavampi, vahvempi viesti kuin se, mitä sä yrität olla. Kyllä, joo, ja sitten ihmiset, kun meillä on niin kuin erinäköisiä, kun ihminen katsoo toista, niin tämähän usein puhutaan rakastumisessa, että ensin katsotaan sitä ulkomuotoa. Joo. Niin loppujen lopuksi sillä ei kovin pitkälle pötkitä. Se niin kuin herättää ehkä se etumielenkiinnon, mutta sitten sä ajattelet, että hitsi, mä haluaisin vähän kuulla lisää. Mm. Se on sama niin kuin se poliittinen puhe, niin mä puhuin aina, en hirveän pitkään, koska mieluummin sitten, että jotkut sanoo, puhu vähän lisää. Joo. Koska sä näet siellä niin kuin ihan samalla lailla, nyt mä tiedän, miksi opettaja aina näki kellon purkkasuussa. Sieltä edestä näkee. Samoin kun sä pidät luentoa, niin sä näet, että kuunteleeko se. Kyllä. Ja sitten sä oikeastaan näet, jos se hissi kolahtaa yläkerrokseen. Mutta se pitää ensin kolahtaa omaan vinttiin. Niin, muuten se ei voi siirtyä mihinkään. Ja yksi semmoinen vallan muoto tai ilmenemismuoto, mikä myöskin mua kiehtoo ja on ruvennut kiehtoa viime aikoina yhä enemmän, on se valta, mikä tulee, kun susta tulee tietoinen ihminen. Mm. Tietoisuuden valta, joka on juuri sitä vaikutusvaltaa, joka syntyy siitä, että sä katsot jo asioita korkeammalta tietoisuuden tasolta, jolloin sä rauhoitut, koska sä et väin väkisin yritä saada tapahtumaan semmoista, mikä ei tahdo tapahtua. Sä maltat ja joo, pysyt omassa muutoksessa. Ja luotat siihen, se oma muutos tulee synnyttämään muutosta ympäristössä. Kuin suuri se muutos on, niin sitä sä et voi tietää. Joo. Mutta se ainoa vastuu on, että sä itse pysyt muutoksen ja tietoisuuden tilassa. Mä huomasin yhden sellaisen asian niin kuin vallassa ja siinä, että kun mä olin aika pitkään ollut jo SMP-puoluesihteerinä ja muuta. Sitten kun mä pääsin ensimmäisen kerran eduskuntaan vuonna 2003, niin se oli se tietoisuuden tason jysähtäminen, oli paljon isompi kuin jytky, joka sitten ampui ihan taivaasiin. Koska joo, silloin mä tajusin, että nyt mä niin kuin pääsin tähän ja siitä niin kuin tavallaan lähti se tarina eteenpäin. Ja se oli sillä lailla kyllä tärkeä, se on pakko myöntää, että kun ennen sanot, hyvä mieshän sä oot puhunut, mutta kun ei ole kannatusta, niin se... Kyllä se söi rotan lailla, mutta sen jälkeen, kun sulla oli tavallaan alikersantin natsat, niin sitten sanottiin, että ette voi enää sanoa, että ei ole mitään. Mm. Ja sillä oli niinku itsetunnolle merkitystä, mutta siitä sitten se tavallaan se tietoisuus kasvoi ja sitten tulee toleranssia. Ennen kuin joku nokkasi sua, niin sun piti heti niinku lyödä takaisin. Mm. Sitten nyt se meni niinku tosta sisään ja tosta ulos. Ei niinku reagoinut enää kaikkiin. Joo. Kyllä se ihminen, joka saa valtaan, se pyritään niin kuin ampumaan sieltä alas, koska tätä ihmisen egohan toimii niin, että jos joku on sua ylempänä, niin se pitää mitätöidä, eliminoida. Jolloin sä ikään kuin etsit koko ajan tilaisuuksia astua toisen päälle, jotta sä tulisit itse pitemmäksi. Se menee politiikassa näin, että mitä lähempänä vuoren huippu on, niin sitä liukkaammaksi käy kengät. Se menee niin, niin, se varmaan on. Joo. Kyllä se menee, joo. Ja mitä sitten se tarkoittaa, kun sanotaan, että huipulla tuulee? Kyllä se tarkoittaa sitä, että eihän sen mehevämpää juttua ole, kun pääministeri tai ministeri kaatuu. Joo. Joko luottamuksen puuttujeseen tai johonkin laiminlyöntiin tai se rötökseen tai mihin. Silloin sen pääministerin erinomaisuus ikään kuin eliminoituu, joka johtaa siihen, että minä nousen. Joo, niin no se tavallaan ajatuksen tasolla varmaan niin, että samanlainen kuolevainen sekin niin oli. Niin. Että siitäpä sai, että ei olisi tarvinnut niin höyheniään pöllytellä siinä. Ja nykymaailmassa vielä, kun on seurantamekanismit, sosiaaliset mediat, kaikki on niin kuin reaaliajassa pyörii. Ja etsitään virhettä ja sitten on vielä tämmöinen tahallisen väärinymmärtämisen niin, tapa. Jos ei virhettä ole, niin se kuvitellaan. Niin se kuvitellaan ja ajatellaan, että
ei kukaan voi olla noin puhdas, ei kukaan voi olla noin hyvä, ei kukaan voi olla noin moraalinen. Koska se uhkaa mua. Se uhkaa mua, koska se muistuttaa omista pimmistä puolista. Että kun mulla on tämän verran saastaa keuhkoissa, niin täytyy sulkia. Joo, mieluummin enemmän. Mieluummin enemmän. Mä joskus sanon näin, että jos todellinen valta itse asiassa on tietoisuuden ja tietoisuuden mukana tuomaan valtaa ja vaikutusvaltaa, niin silloin valtaa pitäisi oikeastaan olla vain sillä, joka ei sitä erityisemmin halua. Koska jos sä kauheasti haluat valtaa, niin saatuasi sitä, sä rupeat sillä vallalla palvelemaan ensisijaisesti itseäsi, etkä muita. Eli sun ensisijaiseksi huolenaiheeksi tulee oman poliittisen uran varmistaminen. Sä et uskalla tehdä päätöksiä, ajaa asioita, jotka on vaikeita. Meneekö se näin? Kyllä siinä tätäkin on, ja sä tavallaan monet poliittiset päättäjät ja sitten ne järjestelmät, puolueet, tavallaan miehittää, puhutaan poliittisista virkanimityksistä ja muista, varmistetaan se valta lähipiirillä. Tilkitään. Tilkitään, ja tavallaan jos me katsotaan nyt Venäjää tuossa naapurissa, oligarkkien valtaa, väkivaltakoneistot, jos sä ajattelet, että vallan pitää pysyä sulla, niin varmista nyt ensin, että väkivaltakoneisto on sun takana. Aivan. Poliisi, armeija, ylimmät virkamiehet, taloudellinen bisneseliitti, niin kyllä se kansa siellä sitten jotenkin perässä karraa. Niin kyllä se vaara on niin kuin olemassa, mutta sitten siellä tulee yksinäisyys ja pelko, ja sitten voi tulla vaino, harha. Useinhan tällaisella ihmisellä, jolla on paljon valtaa, niin sä ajattelet, että jotkut juonittelee mua vastaan. Tulee paranoia. Paranoia. Nyt kun katsotaan tätä vähän yli 30-vuotiaista miestä, joka 2000 vuotta sitten lyhyen aikaa toimi tuolla Israelissa. Joo. Ja ei kirjoittanut mitään, ei luonut mitään niin kuin uskontoa itse asiassa, vaan vaikutti ihmisiin niin kuin jollain. Ja sen jälkeen maailma muuttui, siis historiahan on muuttunut sen jälkeen, koko maailma on muuttunut. Niin mikä se oli se valta, jota Jeesus käytti? Miten sä koet? Joku sanoi, että hän puhuu, siis Kristus puhuu sillä lailla, kun ihminen, jolla on valta. Niin hänestä sanottiin. Niin hänestä sanottiin. Ja onhan se niin kuin tavallaan järjenvastainen asia, että on 12 galilealaista kalastajaa. Vain yksi oppinut. Joo, ja sitten tavallaan sen koko porukan jälkeen tulee tämä apostoli Paavali, joka oli sitten niin kuin oppinut kaveria vainonnut ensin. Joo. Ja hän lähti sitten niin kuin voimallisesti. Ja sitten nämä pistettiin paperille. Niin mun mielestä se tavallaan tulee siinä se, jolla meitä pakanatkin käyttää sitä, että ennen tai jälkeen Kristuksen niin kuin ajan aikamme lasku, niin jos on oikein paatunut ateisti, niin se käyttää ennen ajanlaskumme alkua. Niin tekee. Mutta me muut niin käyttää EKR ja JKR. Ja se on hirveän iso asia. Ja sitten siellä on niitä opetuksia. Tavallaan mä ajattelen sen niin, että vanhassa testamentissa oli laki ja 10 käskyt. Ja se oli niin kuin lakihenkistä. Tämä oli tavallaan niin kuin armohenkistä. Mutta jos tässä joku juju on tässä elämässä, niin kuin mä uskon, että on, niin tätähän sä et ratkaise rahalla, et oppiarvolla, et millään muuta kuin sillä lapsen uskolla, että se on kaikkien saavutettavissa. Nehän hyökkäs häntä kohtaan muun muassa sillä tavalla, että oletko sinä tullut meidän lakiamme kumoamaan? Vaan, ja hän sanoi, että täyttämään. Ei, en ole tullut kumoamaan, vaan täyttämään. Joo. Ja se on niin kuin mielettömän, mieletön väite. Siis onhan se.
se tietoisuus siitä, kuka hän on ja kuka hän oli, sen täytyi olla niin valtava, että se juuri sisälsi sen vipuvoiman, joka pystyi maailman tavallaan niin kuin toiseen asemaan. Joo, ja mä ajattelin sitten, vaikka kun hän meni erämaahan 40 päivää siellä paastossa ja rukoili, ja tajus oman kohtalonsa, että mitä tässä tulee, ja tavallaan saatana kiusas hyppää alas ja enkelit kantaa sua ja syöttäisi, kun on nälkä. Ja ne huikeimmat ajatukset, mä oon sitä verona, mulla on niin kuin parikin sellaista asiaa, jotka mulla on lempikohtia, mutta se, onko oikein maksaa veroa, sitten sanoo, että no tuoppa se raha ja sitten sanoo, että kenes kuva siinä on. Keisarin kuva, anna keisarille, mikä keisari on, Jumalalle, mikä Jumalan on. Se on niin kuin, siihen ei ole nokan kopauttamista. Siis se on niin tyhjentävästi sanottu, tai sitten kun saddukeukset, jotka ei uskonut ylösnousemukseen, kiusa, että kun vaimo kuolee, tai vaimolta mies kuolee, ja sitten se menee kaikkien niiden, kenen kanssa se meet naimiset. Ei taivaassa mennä naimisiin, siellä ollaan kuin enkelit taivaassa. Menee käkätin tukkoon, niin olisahan se ollut niin, kuin niin mahtavaa olla näkemässä. Mutta sitten sekin, että nämä opetuslapset, Pietari, jolle niin kun mun käsityksen mukaan, niin Kristus sitten antoi ne, että sinä oot Pietari kulmakivi, että tähän rakentuu. Niin hän kielsi Herransa 3 kertaa ennen kuin kukkolaulu. Miten siitä selviää? Niinpä. Uskaltamalla vapautua syylliseksi. Joo. Ja silloin tunnustaa itki katkerasta. Kyllä. Ja sen takia juuri siihen perustui hänen asemansa. Joo. Mitä olisi tapahtunut, jos Juudas olisi tullut niin Kristuksen luo? Meillä olisi varmaan Roomassa Juudaksen tuomiokirkko. Joo, sekin on joskus askarruttanut, että kun hän teki sen ja sitten meni ja katui. Joo. Niin hän katsoi itse eteen. Olisi voinut mennä katumaan sinne Kristukseen. Niin, hän ei mennyt. Hän meni ja hirtti itseänsä. Se yksi, kun sä kerrot tuosta yhdestä kohdasta, niin yksi tosi vahva kohta on se, kun hänen eteensä raahattiin se aviorikoksesta. Joo. Löydetty, tavattu nainen ja sitten hän ikään kuin vaati sitten, tai ne tarkkailet, miten hän toimii. Joo. Antaako luvan kivittää? Joo. Vai hylkääkö heidän lakinsa? Joo. Että se tavallaan yritettiin luoda sille semmoista umpikuja. Taas joo, niin kuin kiripuuhun. Niin mitä se teki? Niin se ei vastannut mitään, se kumartui maahan ja kirjoitti. Kukaan ei tiedä, mitä se kirjoitti. Ei. Ja se ei varmaan ollut oleellista se, mitä hän kirjoitti, vaan se, että hän kirjoitti. Heiltä meni jauhot suuhun. Sitten hän hitaasti nousi ja sanoi, joka teistä on synnitön, heittäköön ensimmäisen kiven. Mitä sä siihen sanot? Et mitään. Et kaikki mitään. Poistui vähitellen. Joo, ja sitten oli vaan hän jäljellä. Joo. Ja kun sitten sanoi, että niin, mene, äläkä tästä edes syntiä. Joo, en minäkään sinua tuomitse. Niin. Joo. Niin ja hänellä oli valta. Valtava valta. Niin, koska hän sanoi, että sinun synnit on annettu sinulle anteeksi. Anteeksi. Käytti Jumalan mandaatti. Joo. Joko se mies oli hullu, tai sitten se oli totta. Näin se on. Nämä on ne vaihtoehdot. Nämä on ne vaihtoehdot. Ja se vallankäyttö tavallaan sen ajan, uskonnollinen vallankäyttö, mitä niin kuin, eihän fariseuksetkaan tavallaan ollut pahoja ihmisiä, nehän yritti niin kuin elää hyvää elämää, mutta heille siitä laista tuli niin kuin tavallaan elämää tärkeämpi ja siitä tuomitsemisesta, eihän meistä kukaan pysty minkään lain mukaan elämään niin kuin täydellisesti, eikä se ole tarkoitus. Niin, ja onko se sitten itse asiassa niin, että se valta, jota Kristus käytti, oli rakkauden valta? Niin sehän loppujen lopuksi ihmiset musertaa. Joo, nimenomaan. Siis sehän se, mikä musertuu, on ihmisen ego. Joo. Ja sitten kun sä tajuut, että mä voin antaa periksi tästä nyt, joo, niin se on kova juttu. Näin, ja se, että kun tavallaan sanotaan, että rukoilkaa vihollistenne puolesta, mä joskus kanssa mietin, että mitäs järkeä siinä on, mutta kasaa sinne niin kuin naapurin pään päälle hiiliä. Loistava toi. Älkää tehkö pahalle vastarintaa, vaan tehkää hyvä niille, jotka tekee pahaa teille. Niin tällä tavalla kokoatte tulisia hiiliä heidän päänsä päälle. Se on loistava se tulisen hiilen vaikutus.
jokainen tietää, joka on vähän grillannut, että se ottaa aika tiukasti. Ja sitten, kun sun, jos pään sisällä naputtaa joku semmoinen tavallaan epämiellyttävä asia. Tässä on myös vähän se leski, joka haki oikeutta. Oli jumalaton tuomari. Ei sitä kiinnostanut lesken oikeus, mutta sitä harmitti, kun se koko ajan narisi siinä. Joo. Mä ajattelin, että pakko, mä en pääse eroon tuosta muuta. Niin. Niin se lesken valta siihen ukkoon, jolla ei ollut niin kuin mitään. Joo. Sillä ei ollut rahaa, sillä ei ollut asemaa, mutta kun se tuotti sille harmia. Niin meillä on näitä erinäköisiä isoja ja pieniä valtoja, mutta sitten tämä hallinta ja politiikka, niin kuin Raamatun aikaan politiikka pelasi. Rooma oli miehittäjä. Kyllä. Vaikka mulla ei ole kelloa, niin mä tajuan, että meidän aika on suurin piirtein käytetty. Jotenka kysyn vielä lopuksi sulta, että kun sä tulit tänne, niin sulla oli varmaan joku käsitys siitä, että mihin sä tulit. Niin. Mihin sä sitten tulit? Niin, mä ajattelin, että kyllä me niin kuin vallasta puhutaan, mutta me puhuttiinkin siitä aika lailla monipuolista, eikä vaan politiikasta. Ja se oli mun mielestä hyvä asia, koska mähän olen läpipoliittinen henkilö vieläkin, siis vennamolainen ja perussuomalainen, vaikka tällä hetkellä en äänestä perussuomalaista puoluetta, mutta ei se merkkaa, ettenkö mä joskus sitä voi vielä tehdä, niin se oli hyvä matka niin kuin omaa itseen tämä jututustuokio, eli se on hyvä, että saa ja joutuu ja pääsee sanoon asioita ääneen. Mm. Joo, kyllä. Että joku saa ne sinusta ulos. Mm. Niin, ja joku sitten sanoo myös se, mikä tahtoo tulla. Sanoo, haastaa. Joo. Silloin. Kiitos kun tulit. Mä haluan vielä lahjoittaa sulle ihan kirjan. Selvä. Sattuneesta syystä joku, jonka minä olen kirjoittanut. No tietenkin. Mutta tässä on nyt eri vaihtoehtoja. Mä en tiedä, oletko näin koskaan mihinkään tutustunut. Mutta joo, toi virtaheppo, tämä on tuttu. Ei ole, tämä on makuuhuoneessa. Ei, se oli se olohuoneessa. Olohuoneessa, sori. Tämä on uusin kirja, tämä virtaheppo. Miksi rakastaa? Saat sen, mistä luovut. Enää en pelkää. Tämä valitsen on näistä. Mä kyllä otan tämän. Saat sen, mistä luovut. Ole elämän hyvä. Paradoksit. Joo. Kiitoksia. Ole hyvä ja tosi kiitos siitä, että tulit. Vaikka kiitos. Enää ryntäile julkisuuteen, mutta nyt tulit. Kiitos. Nyt tulin. Kiitos kutsusta. Kiitos. Kiitos.